agilityä harrastavat koirat saattaa käyttää silmälaseja. Moi, mä oon Kiia Yle Miksistä ja mä vastaan tällä viikolla viikon pentukysymykseen. Tällä viikolla Pentuimen chatissa kysyttiin, että voiko koirat tarvita silmälaseja. Ja siis kelaa, että tutkimusten mukaan myös koirilla voi olla joskus tarve näille silmälaseille. Siis mitä? Arkisissa askareissa koira ei tarvii rillejä. Toisin kuin ihmisten, koirien ei tarvii esimerkiksi osata ajaa autoa tai lukea kirjaa, joten tosi tarkka näkö ei ole niin tärkeä niille. Paitsi, jos kyseessä on agility-koira, niin silloin näköaisti on ihan super tärkeä. Muutama vuosi sitten agilityä harrastava border collie nousi koirapiireissä kuuluisuuteen just niiden rilliensä takia. Ne rillit auttoi esimerkiksi arvioimaan etäisyyksiä ja ajoittamaan hyppynsä oikein. Nähtäväksi jää, että tuleeko sinin koirat joskus käyttämään tommosia silmälaseja.